Olenko raskaana? Varför har mä en alltid morgonstund? Pitääkö maksaa vetokoukkuveroa? Hei, minulla on vahvat masennuksen oireet. Han kommer jätte snabbt. Heitin mun vapen pois, mut heti alko vituttaa. Pohjanmaalla nuoret voivat kysyä mitä vain omassa kaksikielisessä nuorisoportaalin Desibelissä. Alltså, de kan fråga nästan allting på något vis där, att vad de behöver, vad de har för behov. Mm. De har en digital frågeportal, så att där får man ju anonymt. Yep. Ja. Ställer man en fråga. Och sen skickar de vidare vem som kan svara så, den bäst. Och så kommer frågan till Desibel, och kan inte Desibel själv svara på det, så skickar de ut den. Så till exempel till oss då, eller Kristina Stad eller... Mutta paljon on ollut siihen seksiin liittyvää ja sitten oli mun mielestä tähän, että mitenkä ja niin kuin tähän ehkäisyyn, että nuorilla on paljon vääriä uskomuksia siihen, että mitenkä voidaan niin kuin ehkäistä raskautta. Jag tycker vi ser också med könsbyten, när man trans eller lesbisk, man byter gärna namn själv också. Man inte ska det här juridiska namnet, att man vill bli kallad något annat. Desibeliin tulevista kysymyksistä luodaan trendiraportteja alueen ilmiöistä ja ongelma-alueista. Och så har vi ju som träffar då med alla som är de här medlemskommunerna, då vi går igenom vad som är trender och lite statistik och just då. Esimerkiksi Kristiinan kaupungin kohdalla niin me saadaan 4 kertaa vuodessa tämmöinen trendiraportti, että mitä kysytään, mikä on niinku se huutava niinkun asia ja mitä on ne ongelmat, paikat. Raporttijakson aikana nuoret esittivät eniten kysymyksiä seksiin, murrosien kehitykseen ja ehkäisymenetelmiin liittyen. Lisäksi Kysy pois -palveluun tuli paljon kysymyksiä liittyen kehoon ja fyysiseen terveyteen ja sairauteen. Jokainen Desibeliin osallistuva kunta maksaa oman osuuden palvelun ylläpidosta. Sehän on kunnalle tosi taloudellista, että ne, ja halpaa. Eli Kristiinan kaupunki maksaa tähän Desibelin toimintaan 6 500 € vuodessa. Ja siitä me saadaan sitten kaikki tämä. Desibelillä on todella suuri merkitys alueen nuorisotyölle. Att det är svenskspråkigt tänker jag också. Ja. Att det finns ju inte så många sån här chattar och sånt de kan fråga till. Så att när det är någon sån här svenskspråkig så blir det ju oftast de här som finns här i närheten. Esimerkiksi nuorisovaltuusto on monta kertaa lausuntonsa antanut siitä, että heidän mielestä on todella tärkeää, että nuorilla on tämmöinen paikka, mihinkä ne voi anonyymisti kysyä kaikista heidän mielestä, niin kuin näistä askarruttavista asioista. Ja myös tietysti se on sitä, on Desibel on hyvä siinä, koska me ei sillä lailla tavoiteta ehkä nuoria samalla tavalla tässä niin kuin tavallisessa nuorisotyössä.